Hei Pati Ralla, se on Stupeke jo täällä ihan itse. Ja niin kuin, että mitäs me nyt tehdään? No me tehdään kesärenkaat. Tunkki tässä, alijuntua tallissa, niin ajattelin, että tästä on hyvä nostaa takapää ilmaa. Ottaa renkaat. Voitte kurkata minkälaiset ne on siellä. Niin otetaan nasta pois, niin niillä tämän kesän ajaa. Ensi talveksi on uudet nastarenkaat, niin saa rouva sitten ottaa tämän koppimopon sitten ajoa taas. Olen tuolla vauhtisukkulalla Hyndäällä ajanut tuossa vähän aikaa, ettei he ryydy meidän vara-autoon. Me ruvetaan tuosta, tai mä rupeen tunkkaa tämän ylös ja sitten otetaan rengas pois, niin katsotaan kohta vähän ajan päästä lisää. Dödi, pyörä pois ja... Nyt näkee nää, niin ei näistä paljon lapsille kerrottavaa. Ei oikein enää kyllä nastarenkaana. Ei. Annaks sä nyt työkaluja mulle, niin mä saan pois. No. Oiskis. Eli mulla on työkaluina kaksi erilaista ruuvaria ja sitten sivuleikkurit. Jos on enempi nastaa, että saa kiinni, niin menee ihan hyvin tällä, mutta noi on vähän niin huonossa kunnossa, että ei saa kiinni, niin ottaa vaan ruuvarin kattoo, että se on tuo nastan alle menee, niin se nousee tosta helposti noin. Tän näkeekö siellä, kun pitääkö olla likempää? Voin tulla vähän. Niin, katsotaan tästä esimerkki. Niin mennä tuota reunaa pitkin noin ja katso, että se on tollain, niin se on noin helppoa. Se lähtee pois. Mutta me ruvetaan etsiä kippoa tähän, mihinkä kerää noin nastat, niin ei koira revi jalkaansa. Niin katsotaan sitten jonkun ajan päästä. Jodi, tää olisi viimeinen rengas, mitä on, niin sitten olisi kesärenkaa talla. Ja voisi tää vessan ottaa ajoon. Ensi viikolla on tuuleasin vaihto siihen. Mä niinku Lasimatic Hämeenlinna, niin kannattaa sieltä kysyä aina tarjous. Se on mun kaverin Davidin firma, niin sieltä me tähänkin otetaan ja rinteriin sitten, niin se on Ruunumyllyllä sen konekreinssiä vastapäätä. Se paikka, niin kannattaa sieltä juu kysästä. Siellä on kyllä hyvää palavelua. Joo. Oli mukava käydä David ja moikkaa. Ja jos David katsoo, niin moikka sinne. Sinne ja niillä on just YouTube-kanava, minkä mä laitoin postauksissa. Se tekee englanninkielistä, niin on ihan hyvä, kun Davidhän on Puolasta lähtöisin ja puhuu niin hienoa englantia ja kyllä suomeakin yrittäjänä tekee siellä. Mitä kovat tekee töitä. Täytyy olla kehua, että puhun niin sujuvaa englantia, että jopa minä ymmärsin. Joo. Mä kyllä mäkin sinne Lontoota väännän rallienglantia sillä, että mä en sitä ääntämistä niin välitä, että kunhan nyt on sillä, että tajuaa. Niin. Joku sulla on ollut ikävä tätä koppimoppaa? On, mä just ajattelin, mä sen tohon ajoin ja että se tuntui ihanalta ja. Joo, ja nyt on hyvä, kun vaihdettiin muuten akkumalaattori tähän. Nyt ei tarvi jännää sitäkään, että riittääkö virta. Kun... Niin, että lähtee koko se seiso jonkun aikaa, niin se tyhjä sen, että se oli vaan niin loppu se vanha akku. Onneksi mulla oli vanin akut tuolla, mikä ei ole kiinni, niin ne on aika uudet. Niin se on hyvä siinä. Ja sattumalta kävi tähän. Niin. Kerrankin. Niin se on justiin napasuus, on vastakkain peilikuvana. Niin oli hyvä, niin sai sitten hankookki oikein. Ja Ali tuolla tallissa, niin hitsaa sitä sen kaveri kaliperiä loppusuunnin. Tai metreillä
metreillä, niin pääsee sekin sitten katsastaa sen kaliberin. Tämä on mielenkiintoinen ja toi tarvikepelti niin oli 10 milliä keskeltä liian pitkä siinä kantteen välistä, niin se sai leikellä sitä ja leikkaa liimaa kasaamista. Tää on ihan kivaa, kivaa semmoista ajanvietettä ja saa hyötyäkin. Ja saa istua noin renkaan loppuun. Niin, meillä on tosta nastoja aika reilusti ja vähän paljon. Tästä voidaan myydä halvalla. Ei sitä paljon kertomista lapsille. Ei, mä just ajattelin, että noita ei ehkä edes myydä enää. Niin, kelle. Tai siis lahjoittaa. No niin. No, pistetään ne metallin keräykseen. Saa ajaa nää loppuun ja sit vaihtaa sitten uudet talvikumit. Joo, näis muuten pintaa ihan hyvin. Tän kesän ajaa sitten ja talveksi on uudet nastakumit. Niin. Vaikka olisi tuolla ihan hyvät kesärenkaatkin, mutta ajetaan noin loppuun, niin saa hyödyn niistä. Nimenomaan. Irti. Kyllähän on pakko tehdä kaikki. Säästö, se on kato pienikin säästö. Niinpä. Hiipukin meni sisälle, kun se oli tässä pihalla tusaili taas pari tuntia, niin sitten se väsähti. Niin se on hyvä. Kyllä huomaa, että on lomalla, niin on tämmöistä ilmaa. Tässä vielä lämmetään lisää vielä juhannuksen jälkeen. Aivan. Mutta ei mulla tässä sen kummempaa. Kiva, että katsoit tämä meidän nastanpoistovideo, kesärenkaantekovideo. Niin pistä kanava tilaukseen, jos et ole tilannut, että olet uusi, niin näkee jos jonkinnäköistä seikkailua multa eli Tupekeijolta. Niin. Ja tärkeä juttu tähän loppuun. Muistakaa pitää itsestänne toistanne erittäin hyvää huolta. Moikka moi!